hienoja suomalaishetkiä, aivan peräkanaa. Ja tässä keihään kunniataulukko. Kimmo Kinnunen 92, maailman mestari. Seppo Räty 88-12, maailman mestaruus hopeaa. Ja nyt keskitytään voitto. Tästä ei voinut muuta sanoa kuin sen, että lataus oli kyllä oikein ajoitettu Kimmo Kinnusella oikeaan hetkeen, eikä tätäkään voi moittia. Se oli pakko mennä, sen näki tuossa Sepon ilmeestä, että menee vaikka vähän päin, niin onhan sen pakko.